No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Nyt sen on 27. päivä. Kolmatta eli maaliskuuta. Ja sitten... tämän viikonlopun jälkeen ei tule enää videoita, kun alkaa muuttohommoja näin, niin laittakaa kommentteihin, että minkälaisia videoita te tahtoisitte puhelinpeleistä. Ja tänä mä laitoin mun Instagramiin Villipoivlog nimiselle IG-sivulle, että mitä pelaisi, ja tuli yksi vastaus, että toivotaan, että niitä tulee enemmän ja näin. Ja niin, että niin. Joo, ja meiltä puuttuu enää 5. Meiltä puuttuu 15 tilaajaa ennen kun on 250 tilaajaa. Käsittäkää, kuinka iso juttu on 250 tilaajaa, vaikka se on vähän, se on mulle erittäin paljon täällä YouTuben ihmeellisessä maailmassa. Ja tän eli viikonlopun jälkeen alkaa videoiden tuleminen vähentymään kokonaan. Sitten kun mulla alkaa muutto täällä kodissa, missä mä nytten asun vielä. Täällä on keittiö purettu kamoista ja tavaroista ja näin. Ja mä juon nytten mustaa kahvia ja näin. Kannattaa muuten juoda kahvia, paljon parempaa. Tähän kohtaan tulee yksi videoklippi. Ja täällä on tällainen kaveri, ketä muuttaa myös, ja niin, tää on meidän Ville. Sano hei YouTubelle. No, häntä ei kiinnostanut tai minkäänlaista kommenttia. Niin, joo. Juu. Kyllä. Missi, tuutko sä ottaa kommenttia? Ja kahvia. Ville.
Tuo tänne. No voit sä. Siinäkin olla. Joo. Elikkä nyt kun alkaa tää muuttoprojekti, niin niin videoita tulee, kunhan mä oon saanut editoitua muuttovlogin. Mä kuvaan koko tämän muuton perusteellisesti ja yritän editoida mahdollisimman hyvin, kun mä vaan ikinä osaan. Tää muuttovlogi on mahdollistanut mulle lisää videoiden tulemista ja uusia ideoita ja vähän niin kuin kaiken näköistä ja sitten mä toivon myöskin, että te aktiivisemmat seuraajat hankitte minulle 250 tilaajaa, niin saadaan fanipuolinumeron myös lisättyä tälle YouTube-kanavalle. Nyt kun mulla on vihdoin intoa tehdä näitä videoita, niin mä toivon, että joka ikinen, ketä ikinä on katsonut mun videoita, niin ymmärtää, että minkälainen mä oon. Musta saa tätä on puhua jossain päin maailmaa paskaa, mutta mua ei ole yksinkertaisesti kiinnosta vittuakaan, mutta niin. Niin, eli ja jos joku kysyy, että milloin tulee live-striimiä, niin kommentteihin voi myöskin ehdoittaa, että mistä pelistä tulisi live-striimiä ja näin, niin Ville, onks kaikki Ville ja hyvin? Villellä on tosiaan jonkinlainen sairaus ja jonkinlainen lievä stressi, kun se tekee noin välillä, mutta mä luulen, että Villellä on jotain paskaa täällä kurotaan jotain, mutta mä en tiedä yhtään mitään muuta näin. Niin. Mun tavoitteet, kun mä teen YouTubea, no monelle ihmiskunnalle näin, niin mä toivon, että maailmassa on niitä ihmisiä, jotka ei kiinnosta millainen minä olen. Mulla on dysfasia ja molemmissa jaloissa syntymävamma,
Ja tuosta asiasta tulee muuten mieleen, että voisin tehdä jokin kerta sen yhden videon uudestaan heti, kun mä oon vähän selaillut lääkärien papereita tai näin, niin siitä voisi kyllä tehdä jonkinlaisen videon. Joo, mutta meillä alkaa ole kohta 11 minuuttia täynnä, joten jos tykkäät mun videoiden katselusta editoinnista tai vastaavasta, laita kommenttia ja sitten tilaa kanava, se on jossain tässä alhaalla, ja laita kello päälle ja ilmoitukset myös, niin että missä saa yhtään mitään. Hyvä. Ja tää videovlogi tasolla on nyt tässä. Ja jos sä oot jokin iso piherra tai nainen, niin muhun saa yhteyttä enimmäkseen Snapilla, Instagramilla ja Gmaililla. Mä laitan nämä kaikki tiedot videon kuvaukseen, mutta se on tältä erää. Mukavaa illan jatkoa ja mukavia videoiden katseluhetkiä! Sitten vielä, kun tämä video on nyt editoin pöydällä, niin tuli mieleen, että jos te haluatte jotain ruokavinkkiä tai jotain vastaavaa, niin niin tässä tulee yksi ehdotus. Makaroni, jauhelihapastaa tai tämmöistä ja niin sekoitusta, että sekoitetaan makaroni ja jauhelihaa kanssa sekaisin ja tehdään tämmöinen makaroniloota tai semmoinen. Niin. selostaa friteerauskeittimen. Ja no, pitäisi jostain löytää edullinen kauppa ruoalle tuo varten. Muuten mä kuvaisin tällä, mutta täältä puuttuu akku, niin en mä sitten kuvaa tällä. Ja laittakaa kommentteja, että minkä tapaisia videoita mä voisin tehdä ja näin, ja laittakaa myöskin kommentteja, että oletteko viihtyneet mun videoiden kanssa ja näin, ja laittakaa tosiaan niitä on jotain kommenttia siitä, että olenko minä hyvä editoimaan, vaikka mä
kauhean hyvin osaakaan, mutta mä oon yrittänyt se yhtä tiettyä videoklippiä, joten David Tomat. Niin, mä oon koettanut löytää yhden videoklipin. No, siinä on mies ja sen pään yläpuolella on jotain kirjaimia ja se on siinä videolla vähän niin kuin näin, että on kädet täällä sivuilla ja näin, niin laittakaa kommentteja, jos löydätte kyseisen videoklipin, niin mä olisin tosi otettu. Mä oon etsinyt sitä videoa pitkän aikaa jo ja näin. Niin. Ja tämän vielä piti mainita tuossa, että tämä on ehkä viimeinen video täältä, mutta jos mä vaan jaksan tehdä puhelinpelivideoita, niin niitä tulee kyllä, kunhan laitatte mulle viesti ja jossain, että mitä peliä pelataan ja näin. Ja lähettäkää mulle näitä myöskin. Kiitos. Joo. Palataan videon pariin.